Tässähän nyt sitten on purettuna. Näin, että tosiaan toi sänky nyt jää siihen ja toi hyllykko jää ja sitten toi vessa runko jää tohon noin. Ja noi roskat mä vien pois tästä, mutta näin. Sähköjohdon tähän jää tuonne sisälle ja näin, mutta tota noin, niin joo. Näin se on pois. Kaikki on tuossa mun varastossa, sen näette kohta ja näin niin. Niin. Seuraavaksi on soitto, että hakekaa pois. Noin, siinä on koko mun elämä. Eli mun kaikki tavarat, mitä mä omistan siinä. 2,5 neliötä. Ei paljon tilaa vielä. Aika pieni auto saa olla taas, että kaikki mahtuu siihen. Mutta tota, niin joo. Toivottavasti sillä on vähän enemmän tilaa, ettei se on noin täyteen tuo uusi auto sitten. Mutta joo, kahtotaan. Siihen sen nyt sitten jää. Viimeinen lepotila. Sitten lähdetään etsimään uutta autoa. Joo, eli noin se meni se auto sinne romuttamoon siis, eli sinne mä heitin tota noin, niin yhtiölle, joka otti ihan ilmoitteeksi vastaan noin, ja tosiaan Citroeni menee romuttamoon, että näin. Tosiaan mulla oli toi Citroeni niin pari vuotta itselläni käytössä, siihen tuli ihan kaiken näköisiä muistoja siitä jäi, että yksi päivä meni muistoa, että oli ihan paska auto, mutta ihan kivaa asuntona sinne otti niin. Mutta näin, että ei se mitään, että sinne jää nyt sitten muistot jää sinne. Ja nyt on aika lähteä hankkimaan uusia autoja ja uusia muistoja, niin mä lähden nyt sitä tekemään. Tää on hyvin outoa nimittäin. Nyt kun mä kattelen täällä netistä uusia autoja ja ajattelin, että mä käyn nyt katsoisi käytettyjä autoja tuolta nettiautosta sun muut, niin tää on sanotaan, että pyydetään aika hulluja hintoja tietyistä pakuista ja sun muista, että tuota, niin täälläkin on todella paljon tämmöisiä, millä on lähes 500 000 ehtoa ja pyydetään yli 10 tonnia. Ja ne on yksityisiä, ne ei ole mitään liikkeitä. Niin. Luulen, että tosiaan että mä lähden itse asiassa seuraavaksi kattelemaan vähän liikkeitä läpi ja katsoa, mitä semmoisista löytyy. Ja jos sieltä löytyisi vähän parempaa, koska liikkeellä on myös sitten vähän enemmän vastuita kuin tuota yksityiset kostaa, niin. Joo, ei tää netti, täältä ei löydy mitään kunnollista autoa tällä hetkellä. Joten mä lähden ulos. Joo, eli mä ostin auto. Aika jana aika kiva nimittäin, kun mä tulin Turkuun. Meni alle viikko, niin mä sain purettu auton, vanhan auton. Ja se meni romuttamoon siis saman tien. Tää uuden auton etsimisessä meni vähän päälle viikko. Meni niin, että mä menin ekaan kauppaan. Siellä oli auto, joka olisi ihan kiva ostaa, mutta se oli liian pieni, rellu, masteri, niin se oli liian kapea ja liian matala. Seuraavassa kaupassa, kun mä kävin, niin siellä oli vähän huono myyjä, se ei oikein osannut myydä mitään, niin en päättynyt sinne. Kolmanteen kauppaan, kun menin, niin siellä oli kans ihan kivan näköinen auto. Mutta se oli täynnä edellisen firman tarroja ympäri, siis koko auto oli ympäri siitä. Niin en jaksa niin lähteä purkamaan, niin se ei siihen. Ja tämä nyt sitten oli neljäs kauppa. Niin sieltä nyt sitten löysin tämän auton. En rupea sanomaan, mikä firma oli, koska no, auto ei ole mitenkään puhtaamassa, kun no, se ei edes pessy auto, kun mä kävin katsoa sitä. Niin. Plus, tämä on menossa huoltoon tämä auto, nimittäin tässä on huoltovalosyttys, niin mun tarvii käydä se katsomassa tässä, niin onneksi se firma maksaa, lupas maksaa tämän korjauksen siihen, mitä se te maksaakaan, niin näin. Mutta siis auto, ja se on tässä. Elikkä tämä auto on siis Peugeot Boxeri, vuosimalli on 2014, kilometrejä ajettu noin 230 000. Meni vähän yli budjetin, mutta ei se mitään, kyllä sen verran onneksi rahaa löytyy, että sai sen yli budjetin vedettyä, mutta joo. Kaikki mukavuudet löytyy sillä tavalla, että on vakiinnut pöydän säädinton ja
mun sinistä hammasta Bluetoothi saa puhelimen kiinni tähän radioon ja näin. Tämmönen auto mulla nyt sitten tällä kertaa niin. Katsotaan miten se menee, mä näytän vielä ton takaosa. Eli tääkin on melko kookasta, takatila vähän isompi mun mielestä kuin entinen. En muista ihan tasaverkkoja niitä mittoja, mutta joo. Korkeus tässä on vähän mä 190, eli kun niin saan ne eristet sun muut, niin jää hyvin tilaa tuohon. Yli 185 jää sitä tilaa tuohon ja näin. Niin. Pituut oli muistaakseni 3,5 metriä, leveyttä 180, niin mä katsoin, jos mä saisin sen sängyn vedetty 180, mutta ihan poikittain tähän taakse, mutta joo. Sitten mulla tuli tähän mukaan 6 renkaat, eli 2 talvirenkaat ja 1 kesärenkaat, niin on kitkat tässä näin. Sitten on nastat. Tossa noin. Simmoiset tuli vielä mukaan. Mutta joo, seuraamme vähän purkamaan tätä. Katteli mitä osat mä otan pois ja näin niin. Ja katsotaan mitä saa hyötykäyttöä ja muuta. Mä palaan sikko. Mä sanon jotain aikaisesta se auto seuraavaksi niin. Tää tosiaan menee itseasiassa huoltoon seuraavaksi, koska tässä noin perutustutka ei toimi eikä noin kaukosäädin toimi avaimessa niin. Mä menen tämän seuraavaksi huoltoon, sit kun se sieltä huollosta tulee, niin mä rupeen sitten rakentamaan ja päivittelen sitten videon muodossa tänne YouTubeen. Ja jos ei jaksa sitä odotella sitä videoa, niin tonne Instagramiin mä pistän tuota linkin tuohon alas. Niin sieltä kans näkee varmaan vähän aikaisemmin, mitä kaikkea mä oon autolle tehnyt. Niin. Ei muuta kuin kiitos, että katsoo. Tykäkää tilakkaa kommentoita, jos haluatte. Miten ei ole pakko, jos ei halua, niin ei muuta kuin moro!